Mikä sut sai valitsemaan karkeakarvaisen Saksan seisoon just kaikista metsästyskoiran roduista? No se oli varmaan se, että Jouko setä osti Kirpputorilta Jenniin ja oikeastaan se tuli, se Jenni tuli niinku tuota kylkiäisenä, kun Jouko haki hyviä mettäsuksia. Ja tuota niin, Koirisappilehdessä oli ilmoitus, että myydään lasikuitu metsäsukset ja karkeakarvainen saksanseisoja narttu, molemmat pitovaikeuksien vuoksi. Okei, aika hauska. Ja Jouko meni sitten tuota kysymään niitä mettäsuksia, että jos hän saisi ne ostaa, niin että joo, että ne on 200 markkaa. Joo. Ja tuota, Jouko, että joo, että hän ottaa ne. Joo, mutta tämä kauppa ei toteudu, ellei sinä vie myös tuota koiraa Jenniä, Jenni-nimistä karkeakarvasta saksanseisojaa pois, että hei, ala sitä enää katsomaan, että se on jo verhot repinyt meiltä täältä talosta ja kun jätettiin yksin se tänne, niin täällä oli pureskeltu isännän tohovelit ja emännän piikkarit ja verhot oli alhaalla ja Jouko, että no eihän hän semmoista voi ottaa. Hmm. No et saa sitten mettäsuksiakaan. Tuumas se kauppias. Ja tuota, Jouko sanoi, että no totta, se pitää yrittää sitten. Ja, että, mikä tämän koiran nimi on? No Jenni se on. Että hänhän sanoi, että Jenni se on. No se Jouko otti sen ja tuota, minä asetuin olemaan kauppaopistossa silloin Kemijärvellä ja asuin siellä Joukosetän vintissä Metsämiehen tiellä ja tuota, sitä ihasteltiin sitten, kun se Jouko toisen koiran, se oli erittäin lyhyeksi vielä typistetty häntä sillä Jennillä ja hirviän karvanen, se karva kaartui tällä lailla selän päältä, tänä päivänä se meni jonakin Korthalsin Griffonina aivan täydestä niin sitä. Se oli semmoinen lammas. Se oli täydellinen lammas. Ja sitten kun sillä oli vielä silmien päälläkin karvaa näin, niin että kumpi pää näkeekö tästä sieltä? Näkeekö se mitään ja kumpi pää tästä puhuu tästä koirasta. Ja tuota, no ei se, Joukon vaimo oli parturi, niin äkkiä ne silmät alkoi näkymään sieltä ja koirakin muuttui ihan erinäköiseksi, kun se sitä vähän koneella hurutteli menemään. Ja